Hei, tervetuloa opiskelemaan taloustieteen perusteita. Mun nimeni on Timo Kuosmanen ja mä opetan tätä kurssia Turun yliopistossa, Turun kauppakorkeakoulussa, meidän perustutkinto-opiskelijoille ja myöskin avoimen yliopiston opiskelijoille. Näiden videoluentojen tarkoitus on yhtäältä tarjota nämä meidän luennot meidän tutkinto-opiskelijoille, sellaisille, jotka syystä tai toisesta eivät pääse tulemaan näille ihan luentosalissa pidetyille massaluennoille. Toisaalta myöskin mä haluan avata tämän meidän opetussisällön ihan vapaasti katsottavissa kaikille taloustieteestä kiinnostuneille, sellaisille, jotka haluavat oppia itsekseen taloustieteestä jotakin tai mahdollisesti kerrata jo opittua. Eli tosiaan tämän kurssin sisältö vastaa ihan täysin mitä Turun yliopistossa taloustieteen perusteiden kurssilla opetetaan. Ja tässä ensimmäisellä luennolla lähden liikkeelle johdannosta, eli pyritään vastaamaan kysymykseen, mitä taloustiede on ja mitä taloustieteilijät tekevät. Ja ennen kuin mennään näihin aiheisiin, niin haluan mainita, että meillä kurssilla on käytössä myöskin tämmöinen e-oppikirja, joka on vapaasti saatavissa tästä ruudulla näkyvältä verkkosivulta. Eli tämä on tämmöinen Kore-työryhmän laatima aika kunnianhimoinen oppikirja taloustieteen perusteisiin. Siitä on olemassa suomenkielinen versio sekä myöskin englanninkielinen versio, jos haluaa sellaista mieluummin lukea. No, mun tarkoitukseni tällä kurssilla tai myöskään näissä videoluennoissa ei ole käydä kaikkia asioita läpi, joita tuossa oppikirjassa on. Eli nämä luennot eivät missään tapauksessa korvaa tämmöisen kirjan lukemista, mutta sen sijaan mä pyrin sitten näillä luennoilla ehkä selventämään joitakin asioita ja myöskin ehkä painottamaan joitakin asioita, jotka itse koen tärkeiksi, mutta tosiaan niille, jotka osallistuvat tuolla Turun yliopiston tenttiin, niin sanoisin, että myöskin tuo oppikirjan lukeminen on hyvin tärkeä, koska tentissä kysytään paljon muun muassa käsitteellisiä asioita ja ihan kaikkia mahdollisia käsitteitä emme pysty näissä luentojen aikana käsittelemään. Ja mainitsen myöskin, että jos mikäli joissakin kuvissa tai kaavoissa tai esimerkkeissä ei ole erikseen mainittu mitään muuta lähdettä, niin ne materiaalit on silloin poimittu tuolta Kore-työryhmän oppikirjasta. No hyvä, mennään sitten itse luennon aiheisiin. Eli tosiaan mä lähden liikkeelle siitä, että mitä taloustiede on, ja tämä kysymys käsitellään tässä ensimmäisellä videolla. Ja sitten muita tämmöisiä, mitä ensimmäisellä luennolla käsiteltäisiin, niin mä sitten teen ne erillisillä videoilla. Eli pyrin tekemään tämmöisiä maks puolen tunnin videopätkiä, jotta niitä on helpompi seurata ja myöskin mun itse helpompi tallentaa. Eli tietenkään tämmöiset videot ei nyt ihan ole yksi yhteen sen kanssa, kuin mitä tuommoinen luento usean sadan oppilaan luokassa olisi sitten ihan livenä. Mutta hyvä, mennään sitten ensimmäinen tähän aiheeseen, eli pohditaan vähän aluksi, että mitä taloustiede on ja mitä taloustieteilijät tekevät ja onko taloustieteen opiskelu vaikeaa. Eli toisaalta tämä kuulostaa aluksi hieman jopa niin kuin naivilta tai itsestäänselvältä taloustiede, mutta itse asiassa pyrin tässä ensimmäisessä luennossa osoittamaan, että tämä käsite ei ehkä olekaan ihan niin selkeä kuin mitä saattaisi etukäteen kuulostaa. Ja tämä on sen takia hyvin tärkeää, koska meillä kaikilla tietysti on jonkinlaisia etukäteisoletuksia, mitä taloustiede on, mitä se pitäisi olla. Ja mä pyytäisin, että pyrkisitte kuitenkin haastamaan myöskin vähän näitä tai jopa kyseenalaistamaan nyt ne teidän ennakko-odotukset. Ja ehkä taloustiede saattaakin olla hieman enemmän, hieman jotakin muuta kuin mitä te olette etukäteen ajatelleet.
Eli sen takia mun mielestä on tärkeää pysähtyä heti alkuun pohtimaan hieman, että mitä taloustiede oikein on. No, ihan henkilökohtaisena mielipiteenä sanoisin, että mun mielestä taloustieteen pitäisi kuulua nykyistä paremmin yleissivistykseen ihan jo tuolla peruskoulussa ja lukiossa. Tällä kalvolla olen ottanut ihan tuoreita uutisia Ylen nettisivulta. Eli tällä hetkellä syksyllä 2022 on monia asioita pinnassa, muun muassa inflaation kiihtyminen, sähkön ja muutenkin energiahintojen nousu ja monenlaiset tietenkin tämän Venäjän hyökättyä Ukrainaan, monenlaiset tuonti ja vienti kansainvälisen kaupan sokit. Eli taloustieteen aiheet on hyvinkin ajankohtaisia. Jos seuraatte vähänkin uutismediaa, niin päivittäin löytyy uutisia, jotka liittyvät hyvinkin läheisesti aiheisiin, joita taloustieteessä käsitellään. Sanoisin myös, että tämmöinen huoli esimerkiksi hintojen noususta ehkä mahdollisesti huolestuttaa vähemmän, jos ymmärretään paremmin, miten talous toimii ja mitä tämmöisellä esimerkiksi inflaatiolla loppuperillä tarkoitetaan, mikä määrää korkotason nousua ja niin poispäin. Ainakin itse olen henkilökohtaisesti kokenut niin, että mitä enemmän ymmärrän taloudesta, sitä vähemmän olen huolestunut tämmöisistä asioista. No, kuten ehkä tuossa jo tulikin esiin, niin myöskin me taloustieteilijät ollaan hyvin näkyvästi esillä mediassa. Tässä on ihan muutamia tämmöisiä esimerkinomaisesti erilaisia asioita, joita ekonomistit ovat kommentoineet tyyliin hiilitulleja, taksiuudistusta, valtion velkaantuminen on tietenkin hyvin tämmöinen suuri keskustelun aihe, sote-uudistus. Melkein asia kuin asia, niin taloustieteilijät sitä ovat kommentoimassa mediassa. Ja sen takia myöskin voi saattaa ehkä olla, että tämmöinen hyvin näkyvä rooli mediassa saattaa myöskin sitten myöskin omalla tavallaan värittää sitä kuvaa, mitä meistä taloustieteilijöistä muodostuu. Mutta välttämättä se ei ole ihan kaikki, mitä kuten ehkä tällä kurssillakin tulette huomaamaan, että ehkä se kuva ei välttämättä ole, tai median värittämä kuva ehkä ei ole ihan täysin kattava tai myöskään tarkka. Myöskin sanoisin, että meillä ekonomisteilla, eli ekonomisteilla viitataan taloustieteen tutkinnon suorittaneeseen henkilöön. Se voi olla esimerkiksi valtiotieteiden tutkinto, yhteiskuntatieteiden tutkinto tai kauppatieteellinen tutkinto. Eli riippumatta siitä, missä taloustiedettä on opiskellut, niin taloustieteellisen tutkinnon suorittanutta henkilöä kutsutaan ekonomistiksi. Sen sijaan ekonomi-termi, johon helposti sotketaan, niin ekonomi taas viittaa erityisesti kauppatieteelliseen tutkinnon suorittaneeseen. Eli nämä on hyvä pitää mielessä nämä erot, että puhutaanko ekonomista vai ekonomistista. Eli taloustieteilijät on nimenomaan näitä ekonomisteja riippumatta siitä, ovatko he ekonomia vai kenties yhteiskunta- tai valtiotieteilijöitä. No, miksi sitten tämmöinen ekonomistin ura, ja miksi ylipäätään niin kuin myöskin kauppakorkeakoulussa opiskellaan taloustiedettä? No myöskin niin kun ekonomisteja toimii hyvin paljon yrityksissä. Itse asiassa yritykset on varmaan suurin työllistäjä meille ekonomisteille. Ja tässä ihan muutamia esimerkkejä myöskin uutisotsikoista. Meillä Suomessa tietysti pankkien pääekonomistit on hyvin näkyvässä roolissa useinkin kommentoimassa myöskin talousasioita. Mutta pankkien lisäksi ekonomisteja nykyisin menee paljon myöskin teknologiafirmoihin, kuten Google ja Amazon, kuten näistä uutisotsikoistakin voi päätellä. Ja Suomessakin tietysti teknologiafirmoja, kuten Nokia, ymmärsin, että oli äskettäin palkkaamassa myöskin pääekonomistia ensimmäistä kertaa luultavasti Nokian historiassa. Eli ekonomisteilla on myöskin
hyvin vahva rooli yrityselämässä ja senkin takia myöskin se puolustaa paikkansa, miksi taloustiedettä yleensä opetetaan ja opiskellaan myöskin kauppakorkeakouluissa. Eli vaikka teitä kiinnostaa ehkä bisneksen tekeminen enemmän kuin tuollaiset laajat yhteiskunnalliset asiat, niin myöskin yrityksissä on paljon mielenkiintoisia tehtäviä taloustieteen osaajille. No sitten haluan myöskin tuoda esiin tämän näkökulman, että taloustiede ei ole pelkästään keskittynyt talouteen, ehkä toisin kuin mitä tämmöisistä uutisotsikoista voi päätellä. Otin tähän muutamia esimerkkejä tuolta meidän taloustieteen laitoksen verkkosivulta. Eli tässä on esimerkiksi professori Mika Kortelainen twiitannut tutkimusryhmänsä uusista tuloksista koskien koronarokotteiden epäsuorista vaikutuksista rokottamattomiin perheenjäseniin. Eli taloustiedessä on myöskin sellainen osa-alue kuin terveystaloustiede, joka tutkii myöskin ei ainoastaan terveydenhuollon kustannuksia, mutta myöskin tämmöisiä esimerkiksi erilaisten interventioiden vaikutuksia. Ja osaltaan tämä liittyy myöskin tämmöiseen taloustieteen osa-alueeseen kuin ekonometria. Eli tämmöiset taloustieteilijöiden kehittävät ekonometriset tutkimusmenetelmät on hyvinkin laajasti käytettyjä myös taloustieteen ulkopuolella. Eli tässäkin tavallaan tutkitaan jotakin ihan muuta kuin tavallaan rahassa mitattavia asioita. No sitten on pari muuta twiittiä. Esimerkiksi VATT on tutkinut, eli Valtion taloudellinen tutkimuslaitos on tutkinut vaaliliittoja ja niiden vaikutusta ihan periaatteessa niin kuin politiikan kannalta. Ja sitten on myöskin tuolla Turun yliopiston taloustieteen seminaarissa puhutaan rikoksista ja niistä seuraavista rangaistuksista. Eli siinäkin tavallaan on myös olemassa tämmöinen taloustieteen haara kuin oikeustaloustiede, josta tutkitaan tämän tyyppisiä kysymyksiä. Eli taloustiedettä ja taloustieteilijöitä kiinnostaa myöskin hyvin monenlaiset yhteiskunnan kannalta tärkeät kysymykset rikollisuudesta politiikkaan ja terveydenhuoltoon ja terveys terveyden lopputulemiin, jotka ei välttämättä ole niin kuin itse talouselämän kannalta sillä tavalla merkittäviä. Eli taloustieteilijät eivät rajaudu pelkästään vaan tämmöisiin taloutta käsitteleviin kysymyksiin, vaan paljon myöskin muita aiheita taloustieteessä tutkitaan. No, näin ollen sitten tavallaan päästään tähän kysymykseen, että miten taloustiede sitten pitäisi oikein, jos me halutaan joku lyhyt kuvaus tai jopa määritelmä, niin mikä sitten on taloustiedettä, mikä ei ole, missä menee taloustieteen rajat. Ja olen tätä itsekin aika paljon pohtinut, koska toimin aikaisemmin Aalto-yliopistossa talousmatematiikan ja tilastotieteen professorina. Eli monta kertaa tavallaan ihan omankin ammatti-identiteetin kannalta jouduin pohtimaan, että olenko minä sitten taloustieteilijä vai olenko tilastotieteilijä vai miksi oikein sitten mua pitäisi kutsua. Eli senkin takia tavallaan ihan myöskin tämmöisen ammatti-identiteetin kannalta olisi hyvä tietää, että mitä se taloustiede sitten niin kuin oikein on, mikä on oikeata taloustiedettä, mikä on jotakin sitten muuta. Ja tämä kysymys, mä tulin itsekin tähän tulokseen, että tämä ei ole mitenkään kovin helppo kysymys. No, otin tähän ensimmäiseksi ihan tämmöisestä sanakirjamääritelmän, miten englannin kielellä taloustiedettä on kutsuttu. Ja tämä on vähän tämmöinen hieman epämääräisesti esitetty, eli semmoinen tiedonhaara, jossa tutkitaan tuotantoa, kuluttamista ja varallisuuden siirtoja. Mut tietenkin, jos mietitään tuotantoa, niin myöskin insinöörit tutkivat tuotantoa, sosiologit ja monet muut yhteiskuntatieteilijät tutkivat kulutusta, samoin psykologit. Varallisuuden siirrosta voi myöskin olla sosiologeilla paljon sanottavaa. Eli pelkästään näiden aiheiden perusteella on hyvin vaikea vetää rajaa, että missä menee nyt esimerkiksi
taloustieteen tai sosiologian rajapinta. No mitenkäs sitten tämä meidän kurssikirjamme, eli tämä Koren-työryhmän talous sitten määrittelee taloustieteen. Siellä sanotaan näin, että tieteenala, joka tutkii, miten ihmiset hankkivat elantonsa vuorovaikutuksessa keskenään ja ympäristönsä kanssa, ja miten tämä vuorovaikutus muuttuu ajanoloon. No tässä selvästi painopiste on tässä elannon hankkimisessa, ja ehkä vaikuttaa siltä, että tässä nyt tämän kirjan tekijöiden ehkä oma tausta, erityisesti tuo työn taloustieteen parissa vaikuttaa, sanoisin, tai omasta mielestäni ehkä tällainen määritelmä sinänsä ihan kuvaava, mutta kuitenkin ehkä tämä keskittyminen pelkästään tähän elannon hankkimiseen on myöskin omalla tavalla aika rajoittava, eli missä tässä nyt sitten on se tuotantopuoli ja varallisuuden siirrot. No sitten turvaudun vielä kolmanteen lähteeseen, eli kaikkien tuntemaan Wikipediaan. No siellä taas on aika pitkä määritelmä, jota en nyt lähde tässä lukemaan, mutta siellä viitataan erityisesti taloudellisia päätöksiä tekevien toimijoiden kannustimiin, käyttäytymisiin, malleihin ja teorioihin. No, tämä Wikipedian kuvaus on siinä mielessä hyvä, että tosiaankin taloustieteilijät rakastavat erilaisia malleja ja teorioita. Toi kannustimet ja käyttäytyminen on myöskin hirveän tärkeä. Mutta ehkä toikin Wikipedian kuvaus kertoo sen, että jos halutaan ympätä samaan kuvaukseen kaikki mahdollinen, siitä tulee oikeastaan hyvinkin hankala lause. Eli yhdellä lauseella on hyvin hankala kattaa kaikkea, mitä taloustieteessä käsitellään. Ja oikeastaan täytyy myös muistaa, että taloustiedehän on hyvin vanha tieteenala, jos mietitään yhteiskuntatieteitä. Eli jos mietitään, että taloustieteen ehkä tämmöisenä ensimmäisenä tai tärkeänä tämmöisenä modernin taloustieteen perusteena pidetään Adam Smithia ja hänen Kansojen varallisuusteosta, joka ilmestyi samoihin aikoihin, kun Yhdysvallat julistautui itsenäiseksi tuolla 1700-luvun loppupuolella, niin jo tuolla 1800-luvun loppupuolella taloustieteellä oli jo yli 100-vuotinen historia. Ja siihen aikansa huomattavin taloustieteilijä Alfred Marshall oikeastaan joutui pohtimaan, että mitä oikeastaan on taloustiedettä, ja hän joutui oikeastaan nostamaan kädet pystyyn ja sanomaan, että periaatteessa mikä tahansa lyhyt kuvaus taloustieteestä on harhaanjohtava. Eikä tilanne nyt ainakaan niin kuin tässä yli 100 vuoden aikana ole tästä helpottunut, koska taloustiede on laajentunut ja rönsyillyt monille erilaisille sovellusalueille. Eli todellakin niin kuin taloustieteen tiivistäminen johonkin yhteen lauseeseen on todella, todella haastavaa. No, Alfred Marshall tosiaan kirjoitti tuossa 1800-luvun loppupuolella hyvin niin kuin aikansa niin kuin ehkä tärkeimmän taloustieteen oppikirjan, ja hän ei kuitenkaan malttanut olla sitten jonkunlaista määritelmää siihen laittamalla, ja hän sitten jatkaa, että ehkä niin kuin hänen mielestään paras määritelmä olisi, että economics is the study of mankind in the ordinary business of life. Eli hyvin ympäripyöreästi, kyllä hänkin on hyvin vaikea suomentaa, mutta tosiaan hyvin vaikea kuvata, mitä taloustiede sitten oikeastaan on. Eli monet meistä sitten oikeastaan ovat kallistuneet tälle Jacob Weinerin esittämälle kannalle, eli hän on hyvin suoraan todennut, että taloustiede on, mitä taloustieteilijät tekevät. Ja tämä saattaa ehkä kuulostaa vähän tämmöiseltä naivilta tai jopa tautologiselta kehäpäätelmältä, mutta oikeastaan niin kuin tämä kuvaa hyvin sitä, että taloustiede tietenkin muuttuu ajassa, taloustieteilijöiden kiinnostuksen kohteet vaihtelevat, ja se, mikä tällä hetkellä on esimerkiksi taloustieteen ytimessä, saattaa muutaman vuosikymmenen jälkeen ollakin niin kuin ihan sitten
vähemmän kiinnostava aihe ja tulee ainakin uudenlaisia malleja ja teorioita ja uusia tutkimusaiheita. Eli siinä mielessä taloustiede on myöskin tämmöinen, tai taloustiedettä ei ole sillä tavalla niin kuin hakattu kiveen, että mitä taloustiede tutkii, vaan se myöskin elää ja kehittyy ajan myötä. Eli tämmöiset asiat on hyvä pitää mielessä mun mielestä, kun myöskin lähestytään tätä kurssia. Eli tosiaan taloustiede on hyvin perinteinen tieteenala verrattuna muihin yhteiskuntatieteisiin tai kauppatieteisiin. Ja myöskin taloustiede kattaa paljon muutakin kuin pelkästään vain talouselämän aiheet. Ja sen itse asiassa tarkka määritteleminen on myöskin hyvin vaikeaa. Uskon, että tämän kurssin suoritettua, niin teillä on sitten paljonkin parempi kuva, että mitä taloustiede sitten lopulta on. Eli toivoisin, että lähestytte avoimin mielin ja annatte taloustieteelle mahdollisuuden myöskin määritellä itsensä tämän kurssin aikana. No sitten tämän videoluennon lopuksi sit pohditaan vielä tähän, että onko taloustieteen opiskelu vaikeaa. Eli tosiaankin ehkä monella voi tällainenkin mielikuva olla, tai ehkä tämmöinen myöskin yleisestikin ajatellaan, että taloustieteen opiskelu ei välttämättä ole kauhean helppoa. No, tähän on ottanut kantaa myöskin eräs myöskin kaikkien aikojen kuuluisimmista ja ehkä myöskin ristiriitaisimmista taloustieteilijöistä John Maynard Keynes. Ja hän on omassa kirjoituksessaan pohtinut näin, että vähän jopa ihmetellyt, että taloustieteen opiskelu ei niin kuin etukäteen näyttäisi vaativan mitään erityisempää lahjakkuutta, että se on helppo aihe, mutta jostakin syystä hyvin harvat siinä kuitenkaan silti pärjäävät. Ja Keynes on pohtinut tätä, että miksi näin on. Eli Keynesin mukaan tämmöisen, otetaan Suomessa vaikka huipputekonomistin, täytyy omata aika erikoinen tai jopa niin kuin laaja yhdistelmä erilaisia kykyjä. Eli hyvä taloustieteilijä ei ole välttämättä semmoinen mikään niin kuin tarkasti rajattu erikoisosaaja, vaan hänellä pitäisi olla vähän matemaatikon vikaa, vähän kiinnostusta historiaan ja politiikkaan ja myöskin ehkä filosofiaa. Ja kaikki samassa henkilössä. No, sanoisin, että nykyisin ehkä on myöskin tavallaan erikoistuneita, esimerkiksi matemaattisia taloustieteilijöitä, mutta saatte periaatteessa idean, eli taloustieteen opiskelussa on se ehkä vaikeaa, että täytyy olla niin kuin, ehkä niin kuin monenkinlaisia lahjakkuutta, joka ei välttämättä, ei pelkästään riitä, että on hyvä matematiikassa. Ja muistan, kun itse olin valitsemassa, että mitä lähtisin opiskelemaan lukion jälkeen, ja kun näin tämän Keynesin kuvauksen taloustieteestä, niin silloin tämä tavallaan sitten innosti itseänikin, että itse asiassa haluaisin itsekin olla tämmöinen tavallaan moni laaja-alainen osaaja, enkä pelkästään niin kuin liian erikoistunut, ja ihan sen takia tämän kuvauksen halusin myöskin teille esittää, että jos tämä kenties niin kuin iskee teihin samalla tavalla kuin mitä aikoinaan itse, kun olin opiskelua tai alaa valitsemassa. Eli vedetään vielä lyhyesti yhteen, mitä tähän mennessä nyt oli puhetta. Eli pohdimme sitä, että mitä taloustiede on. Ja toivottavasti pystyin vakuuttamaan sen teidät, että täsmällinen määrittely on yllättävänkin hankalaa. Ja lupaan, että tätä määritelmää ei tulla kysymään tentissä. No, mitä sitten ekonomistit tekevät? Ekonomisteja löytyy yrityksistä, myöskin tietenkin yliopistoista, pankeista, julkiselta sektorilta. Ja me tutkitaan hyvin laajasti erilaisia taloutta, mutta myöskin yhteiskuntaan liittyviä kysymyksiä. Ja onko taloustieteen opiskelu vaikeaa? No, tällä kurssilla, ehkä mikä tällä kurssilla taloustieteen opiskelusta tekee vaikeaa, on se, että tulee paljon uusia käsitteitä, mihin välttämättä ette ole ennen törmänneet.
Ja myöskin kun puhutaan tästä Kore-talouskirjasta, siellä on hyvin paljon materiaalia, kun mietitään tämmöistä kohtalaisen intensiivistä kurssia. No, mun tehtäväni opettajana on tietenkin tehdä tästä opiskelusta teille mahdollisimman helppoa ja mielenkiintoista. Uskon, että se oma motivaatio on ehkä tärkein asia. Eli jos on innostunut, niin silloin jaksaa lukea myöskin paljon ja myöskin sillä tavalla oppii. Eli tärkein on tavallaan se semmoinen motivaatio. Ja mä koen, että mun tehtäväni on tässä kurssilla nimenomaan niin kuin pyrkiä motivoimaan, ottamaan esiin ajankohtaisia esimerkkejä, johon taloustiede liittyy, ja hieman ehkä niin kuin avaamaan myöskin niitä oppikirjan esimerkkejä niin kuin hieman niin kuin toisenlaisesta näkökulmasta. Hyvä, kiitoksia mielenkiinnosta. Seuraavalla videoluennolla puhutaan sitten tuotantofunktiosta ja rajatuotoksesta, eli mennään hieman jo sitten teknisempään asiaan. Moi.